Nyt on vuorossa ääniraidallista videota meidän koulukisoista, jotka järjestettiin Kauhajoella. Ne oli ykköstason koulukisat ja me mentiin Helppoa 10 2011 Barbin kanssa. Tässä radalla, kun me tullaan tähän keskihalkasijalle, meidän numero on 6,5. Kommenttina suora, hieman jännittynyt ja Barbie olikin katto tosi paljon tuonne tuomariin. Keskiravista me saatiin 6,5, pientä tahtirikkoa. Mä en jotenkin uskaltanut nyt ratsastaa sitä kunnolla eteenpäin, mikä toisaalta harmittaa. Mä vähän himmailin koko tämän radan ajan. Väistöstä me saatiin 6 pistettä. Hieman levoton edestä, väistö ok. Ja siinä väistön aikana tuntui just siltä, että Barbie katsoi taas sinne tuomariin ja se ei kunnolla lähtenyt menemään. Ja sitten saikin katsoa, että se varmasti menee sinne tuomaria päin. Sitten tulee keskiravi. Tästä me saatiin 7, mukava. Ja tässä se oli parempi. Vähän se on levoton eestä, mutta muuten ihan ok. Sitten tulee toinen väistö. Tää oli parempi, mutta vieläkin se vähän katsoi tonne tuomaria päin ja noita varjoja. Tästä me saatiin 7,5. Joo, 7,5 ja sujuva. Sitten tulee siirtyminen lisättyyn käyntiin. Tästä me saatiin 6,5. Selän läpi, mutta hieman levoton edestä, mikä on totta. Meillä helposti Barbin kanssa on se, että Barbie lähtee vähän kävelemään välillä semmoista mallikävelyä, että se niinku siirtelee niitä etusijaan ihan niinku peräkanaa. Mutta nyt se oli ihan parempi, siis on paljon parempi mitä se on ollut. Sitten onkin luvassa kokoaminen ja takaosakäännös, jota me ei olla treenattu hiljattain ja ne on ollutkin semmoinen pieni probleema. Se ajatus olisi vielä saatava kirkkaammaksi, että tietää tasan tarkkaan mitä tekee. Mutta siihen harjoitteluun nähden se oli ihan ok. Takaosakäännöksestä vasemmalle 7. Tästä oikealle kääntymisestä me saadaan 6. Ja kommenttina on, että laaja. Ja se on totta, se oli hyvin laaja. Se ei ollut paikallaan, se vaan liikkui eteenpäin. Laukan nostosta saatiin, tai niinku laukasta 6, että kommenttina rennommin. Ja tuossa nostussa se nousee liikaa ylöspäin, sen pitäisi lähteä heti eteenpäin. Keskilaukasta me saatiin 6,5, lisää rohkeutta, kyllä. Jotenkin tuntuu, että tässäkin mä pissuttelin. Tuolla tuomaripäädyssä taas katsoi sitä varjoja ja tuomaria. Täyskaarrosta 7, ja se oli sujuva. Puoliympyrästä vastalaukas me saatiin 6,5. Sitten tulee laukannosto. Siitä me saatiin 6,5. Sen näkee, että se nousee taas ylöspäin. Sen pitäisi lähteä vähän niin kuin paremmin eteenpäin heti. Eli tässä on se, mitä pitää harjoitella. Sitten me saatiin tästä keskilaukasta 6,5. Taisi kantaa paremmin. Täyskaarto oikealle, haparoiva. 6 pistettä. Joo, ja tässä se rupesi vähän niin kuin tinttaamaan. Tässä kohdalla tuntui siltä, että se olisi voinut vaihtaa laukaa. Että jos mä olisin vähänkin vaihtanut omaa asentoa, niin se olisi vaihtanut. Me saatiin tästä 7. Sitten tuli harjoitusraviin siirtyminen ja tässä Barbie lähti ihan hyvin liikkumaan. Siihen mä olin tyytyväinen, että se ei mitenkään ylireagoinut. Tästä me saatiin yhteensä 6 pistettä. Hieman epävakaa edestä. Kaiken kaikkiaan me saatiin askellajeista 6,5. Lennokkuudesta 6,5. Kuuliaisuudesta 6 ja ratsastajan asento 6,5. Ja kommenttina ajoittain hieman kiireinen ja epävakaa edestä, kuitenkin mukavia pätkiä ja sujuva ohjelma. Ja me saatiin pisteinä 162,5, prosentteina 65. Monesti kisoissa on just se, että mä en ratsasta tarpeeksi sitä tuolla radoilla. Että mä vähän tyydyn semmoisen keskinkertaiseen. Pitäisi vaan niinku uskaltaa räväyttää. Mutta toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Ja ehkä mä teen useammin näitä sitten jatkossa. Ainakin tää vaikuttaa ihan mukavalta, niin saa samalla nämä kommentit sanottua, mitä tuomari on sanonut. Ja pysyy ehkä itsekin paremmin kartalla. Mutta ei siinä. Katsellaan seuraavassa videossa.